Yö on saapunut Rio de Janeiroon, Brasiliaan. Tänä yönä ei kuitenkaan nukuta, vaan juhlitaan. Tämä on se aika vuodesta, kun kadut täyttyvät ihmisistä, jotka kokoontuvat viikon mittaiseen rievaan. Karnevaaleihin. Hyvät naiset ja herrat, seremoniamestari Super Ten! Voi Super Ten, kiva paraati! Tämä ei ole pelkkä paraati, vaan samalla myös jokavuotinen sadonkorjuujuhla. Miten hurmaavaa! Meillä on kotona aivan vastaavanlainen juhla ja siellä sato tarjoaa juhlat väelle! Lähistöllä, alkukantaisessa sademetsässä, tohtori Livings ja hänen poikansa Billy tekevät merkittävän löydön. Kukaan ei uskonut minua yliopistossa, mutta nyt löysin todisteet edesmenneestä polkkapilkkuheimosta. Katso! Pautsi, saivatko he nimensä pilkullista vaatteista? Kyllä saivat. Ja katso, kuinka he pitelevät alkukantaisia soittimiaan. Millaista musiikkia he sitten soittivat? En tiedä, Billy, mutta luulen, että se erosi huomattavasti tämän päivän musiikista. Minä en ymmärrä, Super Ted. Miksi tuo kaveri ei hyppää tikun yli? Sitä kutsutaan limpoamiseksi. He yrittävät alittaa tuon riman. Eikä hän voisi pyytää ystävänsä siirtämästä pois tieltä? Hilkku, se on tanssi! Tanssi? Niinkö? Maanväellä on kyllä oudot ajanvietteet. Hyvää yötä, Billy. Niin, ja huomenna matkaamme kotiin. Kiva. Tapaan sillä ystäväni. Ja minä ilmoitan löydöistä kollegoille. Olisipa äitisi täällä jakamassa tämän ilon kanssamme. Isä, kuulitko? Tuo on varmasti vihainen puuma tai karhu. Se oli varmasti vain lintu. Nukun nyt, minä käyn katsomassa. Mitä tuo oli? Ei mitään. Livings, olet ollut liian pitkään metsässä. Kuvittelet asioita. Mitä? Apua! Isä, missä olet? Isä? Ole hyvä! Se oli jo neljäs nimikirjoitus tulenmielijälle, Super Ted. Tiedän, Pilkku! Hän poltti kaikki edelliset! Super Ted! Super Ted! Super Ted! Hän katosi. Kuulimme äänen. Ehkä linnun tai sitten puuman. Odota! Ei niin nopeasti! Rauhoitu ja kerro minulle kaikki. Aloita nimestäsi. Minä olen Billy. Olin viidakossa isäni kanssa tohtori Livingsin. Kun katsoin ulos teltasta, isä oli kadonnut. Minua pelottaa. Älä huoli, Billy. Me autamme. Kuunnelkaa! Pilkun ja minun on nyt lähdettävä. Me aiomme auttaa Billyä löytämään isänsä. Kiiruuda, Pilkku! Älä jää jälkeen! Kautta, Pilkku, planeetan! Minun päätäni särkee! Hei, mikään ihme! Otit ylikuormaa! En tiennyt, mitä tarvitsen, joten otin kaiken! En vieläkään ymmärrä, miksi kannan tätä pakkausta päälläni! Jotta kädet pysyvät vapaana! Minkä takia? Jotta voisit siirtää oksia pois tieltä! Tämä on meidän leiri. Näytä meille se luola. Sieltä saattaa löytyä johtolankoja. Niin, mikäli etsimme johtolankoja, voimme käyttää minun suurennuslasini tarjoamaan apua. Kiehtova. Isäsi teki upean löydön, Billy. Se voi olla upea, mutta se on myös likainen. Katso! Pilkku, tämä ei ole likaa, vaan maalia ja märkää. Tajuatko sen merkityksen? Kyllä, tapetti on loppunut kaupasta. Harmi, pilkullinen kuvio piristäisi tätä synkkää luolaa. Ei, Pilkku, maali todistaa polkkapilkkujen olemassaolon. He ovat olleet täällä äsken. Veivätkö he isäni? Lyön vaikka vetoa siitä. En tiedä, mitä tekisin ilman isää. Lupaan, että löydämme hänet. Jos he olisivat halunneet vahingoittaa isäsi, he eivät olisi vienneet häntä.
Emme kai mene syvälle viidakkoon, Super Ted. Tule nyt, Pilkku. Ei tarvitse pelätä. Se on pelkkä viidakko. Muutama apina, lintuja. Sinä unohdit puumat ja krokotiilit. Kyllä, pari puumaa, krokotiileja. Ei unohdeta tehtäväämme. Autamme Billyä löytämään isänsä. Odota, Super Ted. Super Ted, miksi emme käytä rakettisaappaita ja pakkausta kävelemisen sijasta? Emme pystyisi seuraamaan jälkiä yöilmoista. Hyvä. Aukeama. Levätään hieman. Herran pieksut. Löysitkö jotain, Super Ted? Tämä risu. Se on murtunut viidestä kohdasta. Vain paljaat jalat voivat aiheuttaa tämän. Niin kuin sinulla. Teit sen itse. Tarkoitin ihmisen jalkoja. Alkuasukkaat kävelevät paljaan jaloin. Olemme oikeilla jäljillä. Lähdetään. Olisin halunnut vielä levätä. Kautta Pilkku planeetan pulujen. Mitä hätänä? Matkapakkaukseni matkustaa. Brasilian muurahaisia. Ne kantavat sitä niiden kekon jossain lähettyvillä. Niin on. Itse asiassa Pilkku istuu siinä. Ai, kautta Pilkku planeetan buum. Pilkku, taidat sittenkin harrastaa tanssia. Mikä tuo ääni on, Super Ted? Se oli vain laululintu, Pilkku. Laululintu? Miten epätavallista. Pilkkuplaneetalla linnut eivät laula, ne vain soittavat. Hei, Super Ted, löysin jotain. Mitä sinä löysit? Pilkku, tämä on varmasti polkkapilkkujen vaatteista. Ja laskelmieni mukaan tämä johtaa meidät tuonne. Miten me pääsemme yli tästä? Virta on niin voimakas. Jos yritämme uida, se vie meidät mukanaan. Super Ted, nyt olisi oikea aika käyttää raketteja. Vastarannalla ei ole laskeutumispaikkaa. Metsä on liian tiheä. Mitä me teemme? Käytämme tätä köynnöstä. Kyllä, niin kuin Tartsan. Sinun vuorosi, Pilkku! Oi, Super Ted, minua pelottaa. Tule, Pilkku, reippaasti. Silmien sulkeminen voisi helpottaa. Pilkku, laske irti! Vai irti? Oi. Oletko kunnossa? Kyllä olen, Super Ted. Onneksi löysin nämä kivet, joiden päällä voi kävellä. Ovatko ne varmasti kiviä? No tietenkin. Kiviä selvähän se. Pilkku Sputnikki! Voi, tämä on kauhea planeetta. Täällä ei voi luottaa edes kiviin. Polkkapilkut ovat hyvin taitavia piiloutumaan, koska heitä ei ole löydetty. Isä sanoi sitä samaa. Au! Au, Super Ted! Nämä hyönteiset purevat minua. Ne ovat moskittoja. Pilkkusi houkuttelevat niitä. Löytyykö pakkauksestasi suojavarusteita niitä vastaan? Nyt helpotti. Nyt minua ei voi syödä. Super Ted, metsä kasvaa täällä päin aika nopeasti, vai mitä? Kyllä, Pilkku. Se johtuu sateesta. Puut kasvavat ihan silmissä. Totta, puhut, Pilkku. Hämmästyttävää. Minulla on uutisia. Puut eivät kasva. Me vajoamme. Tee jotain, Super Ted. Laukaisen rakettisaappaat. Tykkivät sipulit, ne eivät toimi. Juoksuhiekko. Selviääkö Super Ted ystävineen juoksuhiekan karmivasta syleilystä vai vajoavatko he unohduksen syviin syövereihin? Se selviää kohta. Pilkku, heitä minulle tuo köysi. Selvä, mutta en ymmärrä mitä apua siitä on. Emme saa sitä kiinni mihinkään. Tämä auttaa. Kumpa onnistuisin kiinnittämään tämän tuohon puun oksaan? On
kangistui. Koittakaa kestää. Pelastan teidät. Älä huoli, emme karkaa mihinkään. Ota kiinni! Sain teidät! Pidäkää lujasti kiinni! Kautta pilkkuplaneetan mielialani alkoi vajota tuolla superteet. Kyllä, luulin lopun koittaneen. Kuunnelkaa! Musiikkia! Se kuuluu tuolta pensaiden takaa. Katsokaa! Bonkkapilkkujen kylä! Tulee ihan kotiolot mieleen. Pilkut ovat niin kauniita. Nyt suoritamme vanhan heimotanssin. Olemme ehkä ainoat nykysivistyneet henkilöt, ketkä näkevät tämän tanssin. Ja yksi, ja kaksi, ja kolme. En usko silmiäni, Pilkku. He tanssivat polkkaa. Superteen, pidän tuosta tanssista. Mitä tuossa padassa keitetään? Se on isä. Kautta Pilkku planeetan. Mitä tehdään, Superteen? Meidän on saatava tohtori Livings pois tuolta. Ja pian. Katsokaa, kaverit. Me saimme seuraa. Tulkaa, nyt syömme. He haluavat päivällisseuraa. Vai niin? Toivottavasti emme ole ruokalistalla. Ei enempää pyydän. Laukkaavat karviaiset, Pilkku. He kiduttavat tohtoria. En jaksa enää. Hemmottelet minut piloille, polkkahan taas. Syö lisää, polkkapapuja. Olet liian laiha ja luinen. Isä! Billy, miten löysit tänne? Superted auttoi. Tohtori Livings otaksun. Kiitos, kun toit Billyn tänne, Superted. Oletteko vaarassa, tohtori? En alkuunkaan. Polkkapilkut ovat ystävällisiä. He vaan järkyttyivät, kun tutkin heidän pyhiä maalauksiaan. Mitä tuo oli? Johtaja Polkkanaama riitelee vanhuksen kanssa. Vanhus on vihainen, koska Polkkanaama sanoi, että meidän on hylättävä tämä kylä. Mutta miksi? Täällähän on mukavaa ja ihanan pilkullista. Me emme tiedä. Johtajaa on vaikea tulkita. Polkkahontas, näyttäisitkö vieraille paikkoja? Kyllä, mutta sinä jäät syömään. Ja Billy, sinä myös. Nämä ovat asuntomme. Täällä ei ole varkaita, joten kaikki jättävät ovensa auki. Mutta entäs tämä? Se on polkkapilkkujen pyhä tiipi. Sen sisälle ei saa astua. Miksiköhän? Kuinka kauan olette asuneet täällä? Yhtä kauan kuin iso pilkku on ollut taivaalla. Pienokaiset, kutsumme heitä mikropilkuiksi. He tulevat kaipaamaan kaunista kylää. Tämä on upea paikka. Miksi Polkkanaama haluaa lähteä? Hän on muuttunut. Välillä hän katoaa ja palaa takaisin omia aikojaan. Mielenkiintoista. Piditkö näkyvistä, Superteet? Tämä on kaunis kylä. Eikö olekin? Ajatus sen hylkäämisestä surettaa minua. Pilkku, eikö jo olisi aika riisua tuo hassu vaate? Moskitot katosivat. Oi, minä taisin unohtaa sen päälleni. Se on hän! Huomio! Pilkullinen legenda on saapunut. Kiva tavata huomaavasta väkeä keskellä viidakkoa. Hän on se legenda, näin on. Hän ei halua, että hylkäämme kylän. Tämä pilkkupoika ei ole se oikea. Hän huijaa. Au! Vakuutan, että pilkkuni ovat aidot. Väitätkö olevasi legenda? Vastaa kolmeen haasteeseen. Näin on. Kyllä. Totta. Hetkinen, minä en ole väittänyt mitään. Tottele heitä, Pilkku. Jos he uskovat sinua, me voimme ehkä pelastaa kylän. Kuule, Polkkanaama. Mitä tapahtuu, jos hän epäonnistuu? Sitten joudutte tuohon pataan. Sykkivät sipulit! Nyt olemme liemessä! Pilkkukirjan mukaan ensimmäinen haaste pitää sisällään tulen teon ilman tikkuja, kiviä ja keppejä. Superteen, en pysty siihen, se on mahdotonta. Kyllä sinä pystyt. Taivaan iso pilkku auttaa. Mitä sinä tarkoitat? Aurinkoa. Onko suurennuslasi tallella? Kyllä, täällä. Hyvä. Minulla on suunnitelma.
No, joko myönnät tappiosi? Ei! Legenda tekee nyt tultaa! Hän on se legenda! Pah, kuka tahansa pystyy tuohon. Kaksi haastetta on jäljellä. Tämä on polkkavuori. Pilkkukirjan mukaan legenda pystyy siirtämään vuoren. Kautta pilkkuplaneetan siirtää vuori. Muistatko kun otit ylikuorman mukaan? Superteet nyt ei ole opetuksen aika. Se saattaisi auttaa. Otitko kiikarit mukaan? Totta kai otin. Teemme näin. Laita iso pata kiehumaan. Huijari ei selviä tästä haasteesta. Legenda tulee nyt siirtämään vuoren kylän luokse. Mitä nyt? Näettekö miten kaukana vuori on? Kyllä. Kurkista näiden putkien läpi. Se on lähellä. Mitäs nyt tuumit, polkkanaama? Viimeinen haaste odottaa. Ja se on niistä kaikkein vaikein. Tuo on pyhä instrumentti. Mikäli sinä olet legenda, pystyt soittamaan tätä instrumenttia. Oi Supertien, en ole käynyt musiikkitunneilla. Älä huoli, Pilkku. Ole soittavinasi, kun annan merkin. Sitten kuullaan soittoa. Hyvä, että Pilkku pakkasi kasettinauhurin ja polkkapitoisen kasetin. Soita, Pilkku! Pattereita! Nyt on kiire! Nyt hän jäi kiinni! Viekää hänet suureen pataan! Odottakaa! Katsokaa mitä löysin! Tämä on kuin pieni tavaratalo! Pois sieltä minun tiipiistäni! Meidän on nyt tutkittava se! Katso Super Ted! Sehän on huvipuiston piirustus! Ja tämä on myynti tosite! Polkkanaama, olet myynyt heimosi maat liikemiehille! Ai niin! Olet vaihtanut heimosi kouralliseen rahaa! Ei, se ei ole totta! Vangitkaa hänet! Super Ted, nyt sinä voisit sanoa salaisen taikasanan! Olet oikeassa, Pilkku! Kiitos paljon, kiitos! Pelastit minut, mutta miksi? Vaikka petit heimosi, uskon silti, että sinussa piilee hyvyys. Tarkoitatko, että minä voin olla hyvä mies? Ajan kuluessa voisit olla. Hyvä mies, hyvä mies. Se kuulostaa hyvältä. Tästä lähtien polkkanaama on herra hyvä mies. Varmasti. Ja siinä tapauksessa vanhus voisi vielä leppyä. Lisää polkkapapuja, Super Ted. Ei kiitos. Tulisiko polkkahonttasista hyvä äiti? Mitäs tuumit? Siis te olette... Kyllä. Super Ted, sinä ja Pilkku tulette olemaan kunniavieraita häissämme. Suuri kunnia, tohtori Livings. Niin. Muuten missä Pilkku on? Hän on tuolla. Hei Super Ted, polkan tanssiminen on aika hauskaa. Tämä on Pilkun viihdettä.